Se on moro. Tällä kertaa meillä on tämmönen Tiger King lämminilmapuhallin. Ja tähän on todettu, että tässä on pikkasia käyntiongelmia. Se aika ajoin lähtee päälle ja sitten aika ajoin ei tee yhtään mitään. Joten lähdetään kattelemaan, mitä tää tekee ja mitä ei tee ja mitenkä sen voitais korjata. Ihan ensimmäiseksi voidaan koittaa, että miten se tapahtuu, kun laitetaan töpseli seinään. Lähteekö se tulille tällä erää? Eli niin kuin nähtiin, niin tässä on jotain vikaa tuossa virran syötössä. Ei aika ajoin se lähtee päälle, sit kun kääntää töpselin toisinpäin, niin sitten ei lähekään. Ja tälle ei ilmeisesti mitään muuta ole tehty kuin vaihdettu toi imufiltteri. Eli sähköin ei olla koskettu, mutta täällä on selvästikin tää virtakatkaisija, mikä ei toimi. Se voidaan vaihtaa tosta ja katsotaan mitä muuta täällä joutuu askartelemaan. Eli tästä me päästään nyt seuraamaan tää sähkön kulku. Täältä tulee 3 johtoa. Tulee vaihe, 0 ja suojamaa. Ja suojamaan on tää keltavihreä, se menee suoraan tähän runkoon. Ja sitten tässä toiseen, tänne näyttäisi olevan 0 johto, niin siihen on laitettu tää katkaisija, mikä ei toimi. Vaihdetaan tää uuteen. Ja sitten se vaihejohto menee sekä tähän meidän muuntajan laitteeseen, mikä ohjaa tuota käyntiä ja lämpötilaa sekä sytytystä. Ja sitten se jatkaa siitä tänne masinan sisälle. Ja sitten kun mennään katsoa tänne masinan sisäpuolelle, niin ne johdot menee tuolta alhaalta tonne, mä en tiedä näkyykö se tässä, tuo on sellainen lämpötila-anturi,
tai joku anturi, en tiedä mikä anturi siellä on, niin menee sinne. Ja tässä on vähän sen lamppu tonne. Tehdään pikkasen tutkimuksia. Niin. Täällä ei ole mitään ihmeellistä. Sitten jatkaa, itse asiassa ei mene muualle tähän. Jatkaa tänne. Sininen on ihan tiukasti, mutta tää ei ole missään kiinni. Tää on ollut jossain kiinni hitsattuna, mutta nyt se on hitsaukset pettänyt tästä. Tää on ilmeisesti joku maadotus tai nollaus. Ja tämähän on lähtenyt irti. Elikkä irrotetaan tää koko pönttö tästä eestä. Ja katsotaan mistä se on irronnut. Katsotaan saadaanko me se hyvin siihen takaisin kiinni. Niin voidaan olla, että vika on sillä korjattu. Eli täällä oli tällainen lämpötilahaistelija, mistä tää oli tää nasta irronnut tosta. Näkyy tossa. Tossa noin. Eli ruuvataan tää irti, käydään tilaamassa tällainen uusi ja laitetaan takaisin paikalle. Tämä termostaatti näyttäisi toimivan niin, että täällä on tässä kannessa on kaksoismetalli. Eli se kun lämpenee, niin se alkaa taipumaan pikkasen kuprulleen. Sitten sen alla oli tällainen levy, missä on tämmöinen pieni vihreä tappi, joka sitten painaa täältä näitä katkaisijoita, mikä on tää pohjalla. Et siinä vaiheessa, kun se tää lämpenee, niin se painaa tätä tappia niin paljon, että se avaa noi kontaktorit täältä. Ja täältä sitten lähtee, tää toinen menee tähän toiseen jalkaan ja toinen menee siihen toiseen jalkaan, mikä on murtunut poikki. Mut mä laitan tuohon alapuolelle linkkiä, mistä mä nää uuden tilasin, niin katsotaan miten toi sitten lähtee kasaantumaan ja pelaako se sitten kunnolla. Eli tällaiset universaal-malliset normaali closed. Eli normaalisti ne on kiinni ja sitten kun lämpötila saavutetaan, niin nämä katkaisee ton yhteyden. Otetaan tuolta toinen. Ja näillähän meidän nyt tarvii, tää ihan suoraan tuohon käy.
koska meillähän oli tuolla sellainen jäykkä malli ja tässä on tää kaulus irrallinen. Me joudutaan tähän jonkunnäköinen peltilevy tekemään, että me saadaan tää pysymään tuolla paikallaan. Otetaan tuosta vähän peltiä ja porallaan muutama reikä. Eli ihan tällainen tavallinen pelti. Piirretään se tuohon noin reijän paikat ja porataan kaksi reikää ja leikataan toi ton muotoiseksi, mikä toi nyt on. Eli tämmösen lärpyttimen nyt askartelin ja se käy nyt tähän päälle pitämään tämän anturin paikallaan. Ja niin kuin muistetaan, että minkä näköinen se vanha anturi on, niin nämä pitää kääntää tässä sitten pystyyn. Muuten se osuu tonne runkoon. Ruotaan nämä tonne paikalle. No niin, nyt meillä olisi katkaisija vaihdettu sekä ylilämpötilan rajoitin vaihdettu. Katsotaan, löydän töpsisellä seinään, katsotaan lähteekö se käymään. Siinä oli se ylilämpötilan suoja. Sen ylilämpötilan suojan rikkoutuminen aiheutti tähän ihan vakavan sähköiskun vaaran, koska se meni tämän rungon kautta se käyntivirta, jolloin tästä olisi voinut pahimmassa tapauksessa saada sähköiskut. Se olisi ollut mahdollista ohittaa ihan pelkällä hyppyjohdolla, mutta siinä kohtaa, jos tänne tulee joku älykorttiin joku vika ja se alkaa vaan lämmittää, eikä tuo termostaatti osaa katkaista, niin se olisi voinut lämmittää näitä sisuksia niin paljon, että se olisi saattanut sytyttää tulee tämän löpösäiliön tässä alhaalla. Sen takia me korjattiin siihen nyt ihan virallinen lämpösuoja. Eikä se ollut monenkaan kovinkaan kallis operaatio. Tällainen tämä projekti nyt oli. Jos tykkäsit, niin laitahan yläpeukkua.
Ja me nähdään sitten taas ensi viikolla uusien projektien merkeissä. Se on moro.